Sieltäköhän täältä sitten pääsee katsomaan. Tuossa näyttää ainakin olevan portti kiinni. Tai jos sinne ei pääsekään. Täälläkin on kiinni. Onks täällä ketään ees mitä? Ollaanko me ees oikeassa paikassa? Niin. No se sanoi, että stadionilla. Ei ne täällä ole. Missään kentällä ne on sitten? Ja kun nehän piti jo alkaa. Niin, ne on jo alkanut. Niin. Ei. Ei oo täällä. Kun se on, että stadionilla. No, tämähän on se stadioni. Niin. Ei lähes muuta stadionia ole kuin tämä. Mulle tuli silloin mieleen, että ne on niinku Radiomäellä. Niin. No, mutta miksi siinä ei sitten lue, että Radiomäki. Lähetään käymään Radiomäellä sitten katsomassa. Täällä on ihan yhtä vähän väkeä, jollei vähemmän. Ei oo tää kyllä ketä. No siinä sanoi, että kello 12 alkaa, mutta kyllä mä vähän ihmettelen, että miten niillä riittäisi niitä kisoja mukaan sieltä, että ne jo 12 aloittaisi. Tultiin nyt kuitenkin tänne uudestaan sitten. Tultiin vaan liian ajoissa. Niin täällä ei sen takia ketään ole. Elikkäs olisi tarkoitus tulla katsoa kummipojan taas juoksukisoja. Niin ollaan täällä vähän urheilukeskuksessa. Ripprimäet on siinä ja tuolla on sitten se stadioni. Suurhalli on tossa ja se messukeskus sitten siellä takana. Sirja Eteranta sen patsas siinä. Ja me ollaan tosiaan Äiskän kanssa tänne nyt tultiin kannustamaan. Nyt on portti auki katsomaan. Oltiin vaan turha hyvissä ajoin. Onhan tää ihan hieno paikka. En oo käynyt täällä sen jälkeen, kun on joskus Salpausselän kisois ollut. Joo. Tämähän oli ihan erilainen. Niin. Nyt on vielä paikkoja, mistä valkata. Ollaan ensimmäisenä. Ei siitä pula. Vaan tuolla puolella on jotain. Niin, tuolla toisella. Aurinkokatsomus on. Niin. Täällä vasta viritellään näitä vermeitä. Ollaan niin hyvissä ajoin. Niin. Noniin. Siellä on nyt pojat lähtenyt.